aamu sisälläin. Se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkapallo kenttien superbonus. Toista päivä kesäkuuta silloin kaatui Gnistana Oulun kylässä iloisten vaiheiden jälkeen, mutta sitä edeltävä vierasvoitto, sitä saadaan oikeastaan mennä almanakkaan edelliskauteen. Sitä edeltävä vierasvoitto on nimenomaan täältä Kokkolan keskuskentältä. Akpo Veta pystyy pudottamaan pallon Tommi Saariselle. Saarinen tänään siis operoi tuossa Maaströmin ohella puolustuslinjan ja keskilinjan välissä. Hieno pallo tulee maaliedustalle, mutta siellä sitten on avustavan lippu pystyssä. Erinomaisen tarjoilun siinä antaa muuten Kouadio sieltä laidalta. Ottaa mukaan Haris Chantsopoulosen. Poulos palauttaa takaisin Maaströmille. Andersen hieno kääntö. Jälleen Kouadio pelaa matalan pallon ja jälleen erinomainen tarjoilu tulee sieltä laidalta Krist Kouadiolta, mutta ei tälläkään kertaan siinä pääse sitten Oke Akpo Veta, eikä muukaan. Hienolla kombinaatiolla tulee nyt MP. Hyvä pallo tulee sinne Arjan Kolhajan pohdille ja hän on tilannetta päättämässä. Hän siinä näyttää, että pallo olisi mennyt Stanley Amusin kautta, mutta ei suinkaan Amusin kautta, vaan Kouadion kautta, mutta tuomariston näkemys ja nimenomaan erotuvari. Ja myöskin jos joukkueeseen on tullut vahvistukseen, niin myöskin on ulospäin nähty liikehdintää. Miika Töyräs joukkueen yhtenä maalivahtina ei tätä nykyään enää KPV:tä edusta. Sieltä lähtee MP:n laukaus. Erinomainen. Amusi sekä Haris Chantsopoulos tilanteessa totta kai mukana. Sinne se keskitys tulee. Pallo pukataan siihen 16 alueen rajalle. Maaström pukkaa sen uudestaan Andersenille. Andersenin uusi keskitys. Siinä pääsee hyvin Oke Akpo Veta puskemaan, mutta puskee maalista ohi. Andersen boksin sisällä. Andersen kääntää takaviistoon. Ei aivan Mäkiselle tule. Mäkinen taistelee mainiosti pallon itselleen. KPV:llä edelleen hyökkäys käynnissä. Okei, Akpo Veta lähtee hakemaan sitten pientä nostoa sinne maalille. Laaksonen. Ebuka. Pääsee kääntymään, pääsee laukomaan, mutta sieltä sitten ottaa Lasarevin kannalta aika ikävän kimmokkeen. Lasarev sieltä päättyy viivan tuntumasta sitten. MP:n kulma potku. Sinne se tulee aika kivasti. Tuliko lopulta sinne Jonathan Duninin? Sinne se lähtee. Sieltä se jatketaan. Jatketaan lopulta sinne maalin katolle. Ykkösessä sinnekin on vahvistuksia saatu. Katsotaan tämä MP-hyökkäys kuitenkin ensin, ennen kuin mennään sinne TPS-vahvistuksiin. Vaikka ykkösen seuraajat varmasti nämä tietävät. Samson Ebuka puskee, mutta tilanne on paitsio. Ja siitä lähtee sitten keskitys, oi, siinä nousee hyvälle tekopaikalle Kilian Denoval. Kolmen miehen muuri siinä vastassa. Myöskin vaihtoehto keskitykselle on olemassa. Suora ratkaisu lähtee, eikä ollenkaan hassumpi yritys. Lasarevi myöskin tilanteessa hyvin mukana ja torjuu tilanteen varman oloisesti. Hajerman lähtee nyt sitten vasemmalta laidalta liikkeelle. Hajerman, mutta nyt on paljon tilaa pallon kanssa edetä. Leikkaa keskustaan, leikkaa boksiin. Syöttää viereen. Akpo Veta pääsee laukomaan, mutta sinne pääsee. Eikö siinä Anders, joka pääsee laukomaan, mutta sinne pääsee MP-puolustus väliin. Viime hetkellä. Sitten lähtee Andersen. Keskitys hyvin tulee, mutta ei osu palloon siinä sitten.
hyvin tekopaikalle nouseva. Keskitys tulee, Akma vetää siellä paikalla, Hajerma myöskin paikalla, Malmströmillä paikka, Malmström lataa, mutta hyvin tämän tilanteen peittää. Peittää siinä vierasjoukkueen Oliver Kangas-Lahti, edelleen KPV paikka säilyy, laukaus lähtee eikä mene paljoa ohi. Hyviä tekopaikkoja nyt kotijoukkueella, iskee tähän otteluun ensimmäinen osuma, mutta tämä viimeisin laukaus sitten menee ohi. Go Adio. Hajerman jo haetaan, Hajerman rinnalla siihen viereen, sieltä lähtee sitten Malmströmin yritys, Uronen torjuu. Tanskan kakkosdivisioonaa ja Ruotsin maallakin mies on pelannut. Toiseksi korkeammalla sarjatasolla Super Ettanissa. Tässä lähtee Andersenin keskitys. Heinonen pystyy jatkamaan. Siitä lähtee Karingan laukaus. Se menee kuitenkin selkeästi ohi. KPV kuva potku kotiyleisö haluaa tästä nähdä nyt ensimmäisen osuman. Uudelle keskitykselle olisi paikkaa, sinne se lähtee, mutta se jää siihen. Samson epukan päähän, jälleen tulee keskitys, Uronen nyrkkeilee, Karinga lähtee laukomaan kauempaa, sinne se jää pelaajien matkalla, Amusit laukoo myöskin, se jää myöskin MP-puolustukseen. Sitten lähtee kauempaa nosto. Harissantsopuulos ei tähän ylety. Ja on myöskin tilanteessa paitsion puolella, mutta jatketaan MP-maalipotkulla. Siitä lähtee vapaa potku ja keskitys. Siinä se tulee ja sieltä sitten Pakpo Veta puskee KPV:n 1-0 johtoon. Nyt on erikoistilanteessa laatua ja nyt myöskin nähdään tähän ottelun avausmaali ja tärkeä osuma KPV:lle. Uuden kotiyleisön edessä nämä vahvistukset tällä hetkellä pelaaja Akpo Veta, kahden maalin mies Oulunkylän ottelussa Nistania vastaan ja nyt sitten onnistuu kotiyleisön edessä. Laaksosen pitkä raja heitto. Tarvainen pääsee jatkamaan, edelleen pallo siellä pyörii, eikö mene, ei mene lopulta sisään. Simani näyttää, ettei osu edes pallo käteen, onpa paikkaa siinä MP:llä, mutta KPV selviää. Todella lähellä MP:n tasoitusmaali. Vielä siihen on saumaa. Erikoistilannetta pukkaa. 93. minuutti täyttymässä. Kantola. Nosto tulee. Tuupertuu pallon päälle ja näyttää siinä vähän loukkaavan itseään. Ja tähän päättää Simani erotuomarin ominaisuudessa tämän kappaleen. KPV ottaa kuin ottaakin 1-0 voiton tänään MP:stä kotikentällään. Tuhansien hallien kokemuksella. Kotimainen. Best Halli.